Kysymys on yksinkertainen ja suora. Mitä jokainen meistä voi tehdä? Javiera Marchant Aedo on Chilestä lapsena poliittisena pakolaisena Suomeen tullut ihmisoikeusaktivisti ja yhdenvertaisuusasiantuntija sekä kouluttaja, joka muistuttaa, että ei riitä, ettei ole rasisti, vaan täytyy olla aktiivisesti antirasistinen. Jokaisella meistä on valtaa, tärkeintä on tunnistaa se ja osata valjastaa se eriarvoisuuden purkamiseen. Toivotetaan seuraava puhuja lavalle tervetulleeksi. Kiitos ja hyvää morjesta. Antirasistinen työyhteisö. Kenellä on valta vaikuttaa? Mitä jokainen voi tehdä? Mitä rivityöntekijä voi tehdä? Mitä voi tehdä työntekijä, joka ei ole kenenkään esihenkilö? Mitä juuri minä voin tehdä, jos en ole missään johtavassa asemassa? Valta vaikuttaa ei ole vain niillä, jotka ovat legitiimissä valta-asemassa toisiin. Vuorovaikutustilanteet ovat nimenomaan sitä, tilanteita, missä me voimme vaikuttaa toisiin ihmisiin ja missä me annamme muiden ihmisten vaikuttaa meihin. Arjen vuorovaikutustilanteessa valta sisältyy sanoihin, käyttämiisi kuviin, mutta myös ilmeisiin, eleisiin, siis kehonkieleen. Ja jokaisella meistä on valtaa. Tärkeintä on tunnistaa se ja myös osata valjastaa se eriarvoisuuden purkamiseen. Kaikkien työyhteisö, siis työyhteisö, joka on yhdenvertainen ja turvallinen kaikille sen jäsenille, missä kaikilla on samat mahdollisuudet, yhtä paljon tilaa, yhtä paljon kunnioitusta, yhtä paljon edustusta, vaatii kaikkien työyhteisön jäsenten panostusta. Johdon tehtävä on varmistaa, että kaikilla työyhteisön jäsenillä on resurssit toimia yhdenvertaisella tavalla. Me emme voi olettaa, että kaikilla on saman verran tietoa, saman verran kokemusta yhdenvertaisuuden edistämisestä. Joten työyhteisöstä on saatava tähän tukea ja mahdollisuus saada asian suhteen myös koulutusta. Mutta työyhteisön jäsenellä, jokaisella jäsenellä on velvollisuus tehdä se arvovalinta, minkä lopputuloksena on yhdenvertaisempi työpaikka. Mitä voi tehdä, riippuu toki omasta asemasta siinä työyhteisössä, mutta työtehtävästäsi tai asemastasi riippumatta voit tehdä aina jotain. Käytännön esimerkki. Jos toimit esimerkiksi asiakaspalvelussa, puhu kaikille aina lähtökohtaisesti ensimmäiseksi suomea. Ehdota myös kollegoillesi, että he tekevät saman. Jos et osaa lausua jonkun nimeä, älä heitä siitä vitsiä, älä tee siitä numeroa. Sen sijaan kysy siltä asianosaiselta, miten se nimi lausutaan, ja tee parhaasi. Jos toimit esimerkiksi rekrytoinnin parissa tai olet mukana päättämässä yhteistyötahoista, valitse tai ehdota positiivisen erityiskohtelun periaatteiden mukaisesti niitä ihmisiä ja niitä tahoja, jotka ovat alisteisessa asemassa niin sanottuun valtaväestöön nähden. Olisiko sinun työpaikallasi mahdollisuus esimerkiksi anonyymiin rekrytointiin? Useimmilla työpaikoilla se on mahdollista ainakin edes osittain. Ja laittakaa myös vuosikello kuntoon. On täysin ok toivottaa edelleen hyvää joulua, mutta toivottaisitteko esimerkiksi myös hyvää eidiä? Ottakaa edes valtauskonnot huomioon. Useimmat työpaikat kysyvät työntekijöiltään säännöllisesti eri työtyytyväisyyskyselyiden avulla, että miten tätä työpaikkaa voisi parantaa. Ja nämä ovat hyviä tilaisuuksia ottaa esille, jos työpaikalla yhdenvertaisuus ei toteudu, eli jos syrjintää tapahtuu, kun syrjintää tapahtuu. Entä kuulutko työryhmään, joka järjestää työyhteisöille esimerkiksi viihdetoimintaa, pikkujouluja, kesäjuhlia tai muita tällaisia tilaisuuksia? Pidä huoli siitä, että ostatte palveluita muiltakin kuin täysin valkoisilta palveluntarjoajilta.
Ja näissä tilanteissa on myös selvää, että te olette se asiakas. Asiakkaana teillä on mahdollisuus valita palvelun tarjoaja, joka itsekin noudattaa yhdenvertaisuuden periaatteita. Tehkää tästä asiasta edellytys sopimuksen syntymiselle. Mutta olkaa myös valmiita käsittelemään rasismi. Koska useimmilla työpaikoilla tapahtuu rasistista puhetta, rasistista toimintaa ja useimmiten, ei aina, mutta useimmiten se ei ole tarkoituksellista tai tahallista, tarvitaan kipeästi. Ei pelkästään antirasistista koulutusta, vaan myös sitä, että työntekijöille opetetaan, miten ottaa kriittistä palautetta vastaan, miten käsitellä tilanteet, tällaiset tapaukset työyhteisössä ja niin edelleen. Yhdenvertaisuuskouluttajana minun vahva suositukseni on, että jokaisella työpaikalla on käytössä turvallisemman tilan periaatteet. Sekä että jokaisessa työyhteisössä ja riippuen työntekijöiden määrästä on valittu yksi tai useampi häirintäyhdyshenkilö. Ja häirintäyhdyshenkilöt täytyy ehdottomasti kouluttaa tehtäväänsä, jotta he voivat toimia parhaimmalla mahdollisella tavalla. Puhutaan ensin turvallisemman tilan periaatteista. Lista periaatteista vaihtelee jonkun verran tilan, yhteisön tai sen tilan tarkoituksen mukaan, mutta niissä on aina 3 pääpointtia. Ensimmäinen on, että saan olla minkälainen olen, kuka olen ilman, että minun täytyy oikeuttaa olemassaoloni. Toinen on, että oikeuteni fyysiseen koskemattomuuteen ja itsemääräämisoikeuteen on turvattu. Eli minun ei tarvitse pelätä, että minuun kajotaan fyysisesti tai sanallisesti tai että itsemääräämisoikeuttani loukataan teoin tai sanoin. 3. pointti on kuitenkin tärkein. Eli mikäli edelliset eivät toteudu, tiedän, kehen olla yhteydessä ja että asia otetaan vakavasti ja se käsitellään myös turvallisesti. Sanotaan, että antirasistinen toiminta on raskasta ja vaikeaa, mutta haluan muistuttaa, että on myös lupa iloita, kun työyhteisö yhdessä ottaa askeleita kohti yhdenvertaisempaa toimintaa. Ja näin ollen suosittelen myös, että turvallisemman tilan periaatteiden laatimisesta iloitaan yhdessä. Järjestetään vaikka juhlallinen tilaisuus, missä juodaan kakkukaffet. Tehdään siitä asiaa, josta voi oikeasti olla ylpeä. Mainitaan se työpaikkailmoituksissa etukäteen, työpaikan nettisivuilla. Lähetetään kaikkialle tiedote. Olemme ottaneet tärkeän askeleen kohti yhdenvertaisuutta, turvallisemman tilan periaatteet käyttöön. Ja jokainen työntekijämme on siihen sitoutunut. Turvallisemman tilan periaatteiden ottaminen työyhteisön käyttöön hyödyntää ihan joka ikistä työntekijää, oli hän johtavassa asemassa tai rivityöntekijä. Turvallisemman tilan periaatteet eivät kuitenkaan saa olla asiakirja, joka on vain johdon kesken laadittu ja sitten dumpattu jonnekin intran uumeniin, missä kukaan ei löydä niitä, jollei etsimällä sitä etsi. Eli sen täytyy olla yhteisesti laadittu yhteinen lupaus yhdenvertaisemmasta toiminnasta. Ja häirintäyhdyshenkilön tai useamman kouluttaminen on taas kannattava sijoitus. Tämän voinee vahvistaa jokainen henkilöstön kanssa työtä tekevä ammattilainen. On äärimmäisen tärkeää, että työpaikalla on edes muutama henkilö, joka on koulutettu toimimaan tilanteissa, missä ilmenee rasistista häirintää, oli se tahallista tai tahatonta. Ja usein kysymys onkin jälkimmäisestä. Ja nämä monesti on itse asiassa kaikkein vaikeinta käsitellä. Tahattomankin rasistisen vihapuheen kohteeksi joutuneella on oikeus vaatia, että edes työpaikallaan hänellä olisi turvallisempi olla. Ja kun tämä ei toteudu, hänellä on myös oikeus tuntea kaikki tähän liittyvät tunteet ilman, että häneltä vaaditaan neutraaliutta tai rauhallisuutta. Rasismin kohteena olevalla ihmisellä on oltava myös mahdollisuus saada tukea siihen tilanteeseen. Ja aivan ehdottomasti hänellä on oikeus olla jäämättä yksin vastaamaan seuraukset rasismiin puuttumisesta. Asialla on toinenkin puoli. Tahattomaan rasistiseen puheeseen tai tekoon syyllistyneellä ihmisellä on myös lupa tuntea koko se tunteiden kirjo
kun syntyy ymmärrys siitä, että omat teot ovat sekä vahingoittaneet toista henkilökohtaisella tasolla että yhteiskunnallisella tasolla vahvistaneet rasistisia, eriarvoisia ja syrjiviä rakenteita. Antirasistinen työyhteisö nimittäin ymmärtää, että rasismissa on vähintään 2 tasoa. Ensimmäinen on rasistinen puhe, rasistiset vitsit, ruskeiden, mustien, alkuperäiskansoihin kuuluvien tai muiden ei-valkoisiksi rodullistettujen ihmisten jättäminen yhteisön ulkopuolelle tai heidän käyttäminen vain tokeneina eli elävänä todisteena siitä, että yhteisö ei ole rasistinen. Nämä kaikki loukkaavat yksittäisten ihmisten tunteita. Ja jokaisen yksittäisen ihmisen tunteilla ehdottomasti on väliä. Kuitenkin sen toinen taso, mikä jää monesti huomaamatta, kaikki aiemmin mainitsemani esimerkit myös normalisoivat arjen rasismia. Ne tekevät rasismista jokapäiväisen, tavallisen asian ja sitä kautta myös hyväksyttävän asian. Esimerkiksi heittämällä rasistisia vitsejä ja nauramalla niille määritellään, että rasismista kärsiviä ihmisiä saa aivan vapaasti käyttää pilkan kohteena. Silloinkin, kun paikalla ei ole ketään, jota se vitsi koskettaisi henkilökohtaisella tasolla. Jokainen pienikin ja mitättömältä tuntuva rasistinen teko vahvistaa valkoisuusnormia, vahvistaa yhteiskuntamme rasistisia rakenteita, mutta myös vahvistaa pienemmässä mittakaavassa työpaikalla vallassa olevia vahingollisia ajatus- ja toimintamalleja. Joten kun ihminen saa tietää, että hän on toiminut rasistisella tavalla, sen myötä tuleekin syntyä ymmärrys siitä, sen teon vaikutuksesta, ei pelkästään niille yksittäisille ihmisille siellä työpaikalla, vaan myös työyhteisölle ja isossa mittakaavassa myös yhteiskunnallisesti. Ja tämä on asia, joka herättää tunteita, kuten sen pitääkin. Työyhteisössä pitäisi olla mahdollisuus ja resurssit käsitellä nämä tunteet, tehdä se tunnetyö yksin ja työyhteisö yhdessä, jotta rasismiin puuttumisesta ei tule tällainen työyhteisöä sisältäpäin syövyttävä myrkky, vaan mahdollisuus puhdistaa työpaikan ilmapiiriä ja parantaa sen turvallisuutta. Mutta huomatkaa, se tunnetyö ei saa kaatua kokonaan tai edes osittain sen ihmisen niskaan, joka on rasismin kohteena. Sellaista ihmistä ei saa asettaa asemaan, missä hän joutuu kouluttamaan tai vähintään lohduttamaan rasismiin syyllistynyttä ihmistä. Ylipäätään rasistisen puheen tai rasistisen teon tapahtuessa työpaikalla siellä tulee olla selkeä, läpinäkyvä ja turvallinen kaikilla tiedossa oleva prosessi, joka ei ole kohtuuttoman raskas yhdellekään sille prosessin läpikäyvälle ihmiselle. Koulutuksen saanut häirintäyhdyshenkilö on tässä prosessissa avainasemassa. Jokainen työntekijä voi näin ollen pyytää esimerkiksi henkilöstöpäälliköltä tai esihenkilöltään, että onko työpaikalla tämä prosessi ajatuksen kanssa suunniteltu, tai jos ei vielä ole, että se tehdään mahdollisimman pian siihen panostaen. Kysymys on turvallisuudesta ja työntekijöiden hyvinvoinnista. Toistan, että on siis jokaisen työntekijän velvollisuus ja vastuu tehdä se oma osuus yhdenvertaisemman työyhteisön eteen. Eli pyytää valta-asemassa olevia ihmisiä varmistamaan, että työpaikan rakenteisiin on jo sisällytetty nämä keinot ennaltaehkäistä rasistista syrjintää, että puuttua, kun rasistista syrjintää ilmenee. Ja on myös ymmärrettävä, että ajatus siitä, että sitten jos rasistista syrjintää ilmenee, sitten siihen kyllä keksitään keinot puuttua. Tämä johtaa vain eskaloituneisiin tilanteisiin, joiden selvittämiseen menee moninkertaisesti resursseja. Mutta tämän lisäksi jokainen työntekijä voi omalla toiminnallaan varmistaa, että on itse turvallinen ihminen työkavereille, etenkin jos nämä on rodullistettu muuksi kuin valkoisiksi. Rasistiseen yhteiskuntaan syntyminen ja tässä kasvaminen johtaa valitettavasti aivan väistämättä siihen, että jossain vaiheessa olemme sisäistäneet rasistisia ideologioita, ja usein jo hyvin nuorina. Vaatii aikaa ja vaatii paljon harjoittelua ja paljon toistoa ensin tunnistaa nämä itsessään, sitten oppia niistä pois.
Se työ on kuitenkin tehtävä. Se alkaa siitä, että pyrkii olemaan toiseuttamatta muita ihmisiä heidän ulkonäkönsä ja tai nimensä perusteella. Toiseuttaminen alkaa siitä, että ulkoisen seikkojen perusteella usein alitajuisesti rodullistetaan toinen ihminen vieraaksi, erilaiseksi, aivan eri ihmisryhmään kuuluvaksi. Se alkaa usein siitä, että nimi, ulkonäkö, uskonto tai se, mitä kieltä toinen puhuu, saa tekemään oletuksia. Hän näyttää tältä, hän on varmasti temperamenttinen, räiskyvä persoona. Rodullisen toiseuttamisen myötä, kun sen tekee ihminen, jolla on parhaimmat mahdolliset tarkoitusperät, tapahtuu usein suvaitsemista. Valitettavasti suvaitsemisella ja syrjinnällä on yhteistä negatiivinen asenne sitä kohdetta kohtaan. Joskin suvaitseminen ikään kuin estää ihmistä toimimasta näiden negatiivisten asenteiden pohjalta. Suvaitseminen on kuitenkin aina vallankäyttöä. Ihmisoikeudet tai niiden toteutuminen ei saa olla siitä kiinni, tuleeko vastaan tarpeeksi suvaitsevainen ihminen. Suvaitsevaisuus on myös aina ehdollista. Ja se voidaan milloin tahansa vetää takaisin. Milloin tahansa voidaan lakata suvaitsemasta toista ihmistä. Mä voinkin antaa teille itse asiassa ajatustehtävän. Kun mietit itseäsi suvaitsevaisena ihmisenä, sulje silmäsi ja kuvittele mielessäsi ne ihmiset, joita kohtaan pidät itseäsi suvaitsevaisena. Minkälaisia ihmisiä näet? Jos nämä ihmiset ovat esimerkiksi mustia, ruskeita tai alkuperäiskansoihin kuuluvia ihmisiä tai muita ei-valkoisiksi rodullistettuja ihmisiä, sinun kannattaa pohtia, mikä heissä on sellaista, että se johtaa sinut ajattelemaan, hyväksyn heidät, vaikka he ovat erilaisia kuin minä. Vielä tärkeämpää, miksi asetut asemaan, missä sinun hyväksynnälläsi on väliä? Pyri ymmärtämään valta-asemasi heihin nähden ja teet töitä sen eteen, että luovut tästä valta-asemasta ja opettelet kohtaamaan heidät yhdenvertaisella tavalla. Heidän olemassaolonsa, heidän ihmisoikeutensa ovat fakta. Ja se ei ole riippuvainen siitä, suvaitsetko heitä vai et. Näistä syistä suvaitsevaisuus on huono lähtökohta ja vielä huonompi päämäärä. Yhdenvertaisuus sen sijaan on ehdotonta ja luovuttamatonta. Kiitos.